No niin, lähdetään fillaroimaan. Käydään Lieksan satamassa yhdet sandelsit juomassa. Elikkä ovi auki. Sitten mikä tää? Otta pyörä täältä. Tästä pyörä. Onko tässä nyt kaikkea? Kaikkea on. Näin poispäin. Aha. Mikä vittu sieltä tippuu? Aijaa. No, se löytyy sieltä. Pyörällä pihalle. Ai moi! Ei tässä meinasin. Kyllä, meinasin just satamalle lähteä. Onko hyvä? Joo. Siis se satama. Joo. Sä tulit tolle. Juu. Vielä toimii sateen jälkeen. Joo, siis arvo mitä mulle tapahtuu. Tuo hirtti, toi kaasu. No niin. Se on paskana, että tuo kaasu ei tosta. Niin se on läppä mikä. Se läppä siis. Niin niin. Aa, niin se ei pala, se jousi on rikki. Mm. No. Niin, se on cruising kontrolli. Okei. Tällaista. Siellä on makkaranpaistetta. No niin, mutta ei puhuta päivän jatkoa. Nähdään. Moi. Terve. Oi Timo. Moi.
Moi. Täällä on joku kalastustapahtuma, niin käys katsoa. Jengi on ongella täällä rannassa. Tällaista tällä Lieksanjoen varressa. Kalastusjuttu. Terve. Morjesta. Naapuri siinä meni puhelimella. Oli vähän väärällä puolella pyörätietä, mutta heräteltiin sekin siinä sitten kellonsoitolla.